Ja Tervetuloa kaikille tähän toukokuun lepakokerhoiltaan. Ensimmäinen keskiviikko oli tosiaan vapupäivä, joten ajattelimme hallituksessa, että ehkä silloin osanotto ei ole kovin suurta, niin oli järkevämpää siirtää se tähän toukokuun toiseen keskiviikkoon. Ja tällä kertaa meillä on Harry Lehto kertomassa Audiomot passiivilaitteiden käytöstä lepakoiden havaitsemisessa. Ole hyvä, Harry. kiitos. Katso, miten me saan kaksi tämän koko näytön. Ää, Joo, mun hetkinen. pitää laittaa sulle vielä tuo muodonjako-oikeus. Nyt Nyt mulla on. Joo, nyt en näe mitään muuta kuin Zoom-sanan. Katkesko kokonaan? Okei. Ääni kuuluu. Joo, pitäisikö sun nyt yrittää ää, No kun mulla poistua ja meni tulla takaisin? näyttö semmoisessa, mulla lukee vaan Zoom, mulla ei näy mitään alapalkkeja. Hmm, mielenkiintoista. Joo, näkyykö nyt mitään? Ää, naama edelleen. Joo, no ei tässä näy. Siis mulla on esityksen eka sivu olisi Joo, näkyvissä. joo, ei näy tällä hetkellä niin. Mitenköhän mä saan jaettua tämän? Ää, no jos poistut ja tulet takaisin, niin jos se sillä korjaa. Joo, Yleensä se auttaa tämmöisissä tilanteissa. joo. No niin, nyt ainakin tuli vähän näkyviin. Avataan näyttö ja sitten, No niin, nyt näkyy. Loistavaa. joo, ja sitten laittaa se full screen. Miten mä saan tämän full screeni koko näytön? En ole PowerPointia käyttänyt, niin en osaa sanoa. Joo, tuolta oikeasta alakulmasta. Mäkin on siirtymässä kokonaan pois Windowsista. No niin, ei se ole vielä, mutta aika lähellä. Joo, Aika lähellä tämä. Noi sivujutut on vähän tuolla kiusaamassa vielä, mutta no niin. Aletaan puhua audiomuotoäänityksestä. Ja ensinnäkin kerron tämmöiset ulkopuoliset sivut, jos te osaatte englantia, niin kaksi ensimmäistä on ne, mistä löytyy tieto. Ensimmäinen on Acoustic Devicein sivu, joka on täysin audiomuotoinen sivu. Sieltä löytyy hyviä vinkkejä asioille. Ja sitten toinen sivu, joka on mainittu tuossa LabMaker, on kansainvälinen näiden audiomuotojen välittäjä. Ja se on yleensä välittänyt, siis viime vuonna välitti 1 tai 10 tai 100 paketeissa näitä laitteita. Nyt on niin kuin tullut uutena tämä yksi laite. Se on vähän kalliimpi kuin 10 tai 100 laite per kappale. Ja sitten Suomessa Metsänen kauppaa näitä laitteita. Mutta näissä audiomuotoissa on sellainen tilanne, että ne tuotetaan LabMakerissa ja ne tuotetaan sillä tavalla, tai se rahoitus menee sillä tavalla, että sä tilaat laitteen seuraavaan kierrokseen, ja se kierros voi olla 3 kuukauden päästä, ja sitten kestää kuukauden, kun saat laitteet.
Mutta jos LabMakerilla on paikalla, jos niillä on valmiina niitä tuotteita, niin lähettää sen nopeasti. Eli tämä systeemi voi olla semmoinen vähän hidas, niin kuin alussa oli ihan täysin hidas, mutta se on nyt nopeutunut. Viime vuonna mä sain tästä LabMakerista 20 laitetta viikossa. Se on Saksassa oleva jakaja. Metsäsellä on tällä hetkellä tuotteet loppu, mutta niitä varmaan tulee sinne myöhemmin. Se on tietysti toimii suomen kielellä, että siinä mielessä helppo. Noin, tämä laite itsessään on pieni. Siinä vasemmalla näkyy tämä laite, se on mulla ainakin näytössä suunnilleen oikein kokoinen. Ehkä 7 senttiä kertaa 5 senttiä. Ja se paksuus runsaan sentin tulee siitä, että siellä on 3 patteria takana. Ja patterit täytyy kytkeä sillä, että ne on vuorotellen plussa eri suuntaan, että ei kytketä kaikki samaan suuntaan. Niin kuin näette tuossa oikealla olevassa kuvassa, niin on plussa täällä ja plussa täällä ja plussa täällä. Miinukset sitten vastaavasti toisella puolella. Eli se saa 4,5 volttia tai ihan tuoreella akuilla se voi saada 4,9 volttia virtaa. Tähän voi laittaa myös ulkoisen akun. Se kestää, nämä uusimmat laitteet kestää 6 volttia jännitettä. Sitten tämä etupuoli. Tässä on muutama tärkeä juttu. Yksi on tämä pieni kytkin täällä alhaalla. Siinä on 3 asentoa. Tämä kytkin oli semmoinen, että meni aikoinaan hirveän helposti poikki. Mulla 2 laitteessa meni poikki, mutta tämä uusi konstruktio, jossa tämä on vähän niin kuin tämmöisen kuopan sisällä, niin se on aika hyvä. Niitä ei ole mennyt yhtään poikki mulla. Eli se on selvästi parantunut. Sitten nämä asennot on tärkeät. Silloin kun ladataan ohjelmia, niin silloin tämä USB kautta off, tai silloin jos puretaan. No sieltä ei kyllä pureta suoraan, kun ne ottaa kortilta sitten, mutta on se silloin, kun säädellään laitetta. Ja äänitystila on joko default, joka on yleensä semmoinen lyhyt äänitys. Se näkee, että laite toimii, mutta sitten lepakon käytössä käyttää tätä customia. Joku tarkemmin määrätty äänitystahti. Täällä on tämmöinen pieni kaari. Tämä kaari oli tärkeä ihan ensimmäisessä laitteessa, kun piti päivittää systeemi, niin softa päivitettiin laittamalla klemmari oikosulkemaan nämä 2. Mutta se on nyt niin kuin, se on vanha teknologia, mutta uudella tavalla se menee paljon helpommin. Tässä yläpuolella on kortin paikka merkitty tuohon. Se meni tähän asentoon tämä mikrokortti, joka on aika pieni. En mä tiedä, näettekö se tuolla sivukuvassa. Se on siis näitä runsaan sentimittaisia kortteja. Ja tässä saa olla tarkkana, kun sen laittaa tuonne kotelon, että se ei laita sitä kotelon yläpuolelle, että se menee oikeasti sinne sisälle. Se painuu vähän sen sisälle päin. Jos se painaa liikaa, niin se ponnahtaa ulos. Tämä kohta on se, mihin laittaa johto kiinni. Ja johdossa on tämmöinen mikro-USB-pääte. Ei ole USB 3, vaan mikro-USB. Eli siinä saa olla tarkkana, että se menee sinne sisälle hyvin ja oikein päin. Sitten kun se on siellä, niin sitten yhteys toimii. Ja sitten tuo LEDin merkki tuossa kertoo, että se on kohta, missä on varoitusvalot ja muut tämmöiset ilmoitusvalot. Siellä on 2, siellä on vihreä ja siellä on punainen. Että nämä on niin kuin nämä päälliset
Me katsotaan myöhemmin, miten tämä ohjelmoidaan. Ja sitten vielä tuo pieni reikä tuossa oikeassa alakulmassa on se mikrofoni, joka äänittää näitä lepakoääniä. Se on pieni, mutta ei sen tarvitsekaan olla isompi. Se on laadullisesti kohtalaisen hyvä. Näissä uusissa laitteissa. Vanhoissa oli ongelma se, että pienikin kostaus teki sen, että laite ei toiminut. Ja mulla on niitä laitteita tuossa varmaan 30 hyllyssä, jotka ei toimi kunnolla. Noin. 3A-paristoa kestää noin 55 tuntia äänitettä. Eli siitä voi laskea, että jos on 10 tunnin yöt, tai 9 tunnin yöt, niin 6 yötä. Jos on 4 tunnin yöt, niin melkein 2 viikkoa. Ja nuo asetukset sitten katsotaan läpi, miten ne käydään läpi tuolla oikeassa asennusohjelmassa. Sitten käytännön juttuja. Kun tätä audiomosia asentaa, niin tarvitaan hyvin ohut muovipussi. Mä oon hakenut ruokakaupoista kaikkein halvimman pakastepussin. Se on niin kuin sen takia tärkeää, että se on niin kuin ohut ja se ääni ei niin kuin vaimene liikaa sen pussin läpi tullessaan. Ja sitten odotas, mä katon tässä. Joo, mulla pöydällä oli esimerkki näistä tai nippusiteistä, mutta tuossa on nyt esimerkit ja tämä toisiksi ylin on se, mitä mä käytän. Tämä näin. Sen takia, että siinä on lukko. Sen pystyy avaamaan, painaa vähän sisälle, niin sitten se lenkki aukeaa. Tätä voi käyttää sitten koko kesän vaikka 20 kertaa, jos haluaa. Nämä muut on sellaisia, että jos niitä käyttää, niin ne kyllä pystyy taiteilemaan auki, mutta helpointa on taiteella se jollakin saksella. Että siitä tulee sitten semmoista roskaa vähän turhan paljon. Ja nämä pienet värilliset nippusiteet on käteviä silloin, jos laitat audiomaatin lähelle maanpintaa, joko haluat äänittää jotain vaikka nisäkkäitä tai lepakkojakin, mutta että se paikannat sen laitteen myöhemmin. Laitat vaikka metrin päähän 2 metrin korkeudelle puun oksaan merkin, jossa on vaikka tuo punainen tai sininen tai keltainen nippuside. Ja se antaa sulle merkin, kun sä menet sinne metsään, että se audiomuoto on 1 metri pohjoiseen päin tai 2 metriä pohjoiseen päin, niin voit löytää sen vähän helpommin. Kerron vaan, että kun metsään laittaa näitä laitteita, niin ne hukkuu sinne. Ne hukkuu niin hyvin sinne maastoon, että ei niitä huomaakaan. Sen takia mä käytän noita merkkejä, ja kun mä tiedän sen suunnan, missä se on, niin ei kukaan muu löydä niitä. Joku voi ihmetellä, että mitä tuossa puussa roippuu vihreä tai keltainen nippuside, mutta riittää, kun mä tiedän sen. Noin. Siitäkin tullaan katsomaan vähän esimerkkejä. Sitten jos sulla on jotain asetuksia pielessä, sulla ei kortti ole esimerkiksi sisällä kunnolla, se voi niin kuin ponnahtaa vähän ulos, niin silloin se ei äänitä mitään. Tai sulla joku toinen asetus on, batteri loppuu tai kortti on täynnä, niin silloin tämä laite alkaa vilkuttamaan 2 valoa, punaista ja vihreätä. Tuossa videolla, toivottavasti se näkyy sinne, se on vähän radionäköä taustalla, punainen oikealla ja sitten vihreä vasemmalla. Kun mulla on ollut pitkä äänitys, niin se aina loppuu tähän. Ja se yleensä tarkoittaa, että kortti on täynnä.
Mutta jos se alkaa heti vilkuttamaan, niin en vie maaston, koska siinä on joku vika. Se täytyy hakea takaisin tähän asetusohjelmaan ja vaihtaa patterit vaikka tai vaihtaa kortti. Toivottavasti se laite ei ole rikki. Se on niin kuin semmoinen yleinen vikatila-ilmoitus. Tuossa oikealla näkyy sitten kanssa se mikro-USBin sisääntulo tässä reiässä. Ja se kortti on täällä ihan oikealla. Se näyttää vähän mustalle, mutta se kortti on niin kuin ylös aasin. Se musta on tämä yläpinta. Noin. Sitten katsotaan vähän näitä asennuksia. Minkälaiset nämä asennusohjelmat on. Siellä on ne 3 ohjelmaa, jotka on niin kuin tärkeitä. Asettaa taajuudet, asettaa aikavälit ja sitten muistetaan, että siihen mahtuu 55 tuntia tuoreilla akuilla tai pattereilla. Ja sitten jos sä haluat selvittää lepakoita siellä, niin se on hyvä ottaa vaikka alkuillasta muutama tunti ihan äänitystä tai tarkistaa ekan päivän jälkeen, että se maisema on kohtalaisen hiljainen, koska ultraäänillä voi olla yllättäviä haittatekijöitä. Siellä voi olla hepokatti, joka laulaa ihan laitteen vieressä. Silloin se menee aika lailla niin kuin sähellyksiksi. Taustaäänet on syytä selvittää, meneekö siitä semmoinen polku vieressä, että ihmiset kävelee hiekkapolulla, niin se on paha. Jos ne kävelee ruohikolle, niin se ei ole niin paha. Ja autoliikenne kanssa saattaa aiheuttaa ikäviä piirteitä näissä spektreissä. Siinä on laskettu esimerkkinä 7 × 8 tuntia äänitys, siis viikko. Jos on 8 tuntia yössä, niin se tuottaa 1 minuutin äänityksissä 3360 ääntä, siis tiedostoa. Se on aika paljon. Jos ne on 10 minuutin pätkiä, niin se on vain 336. Se on niin kuin hallittavissa ja ne tiedostot pystyy käymään läpi vaikka, ei nyt ihan yhdessä illassa, mutta parissa illassa. Ja siinä on yksi juttu, mitä mä haluaisin jos joku keksisi, mitä sen tehdä, on siellä softassa, joka on tässä laitteessa. Sitä saa vapaasti käsitellä niin kuin haluaa. Siellä jos saisi vaihdettua alkuasetuksiin semmoisen, että se on aina 5 minuuttia tai 10 minuuttia ja taajuus 250 kHz. Niin sitten mä voisin vaan viedä suoraan laitteen tuonne ulos, koska mä tiedän, että noi asetukset on niin kuin valmiita. Kuka osaisi tehdä tämän on niin kuin kysymys. Mä en osaa tehdä sitä. Melkein osasin, mutta en jaksa lähteä tekemään sitä. Noin, voitaisiin seuraavaksi katsoa nämä asetukset, nämä ohjelmat, jolla tehdä näitä. Ja mä koitan nyt mennä tästä ekaksi topata tämä. Ja sitten katsotaan, miten täällä on yksi tämmöinen kiva ohjelma, joka on tullut. Voi asettaa ajan näihin laitteisiin. Ja tämä menee UTC:ssä tämä kelloaika. Se pitäisi olla nyt 3 tuntia. 3 tuntia tästä hetkestä. Tämä hetki on Suomessa 18.20, tuolla vilkuttaa 15.20. Tämä vilkuttiminen tässä johtuu siitä, että liitäntä ei ole kauhean hyvä.
mutta tämä kuitenkin asettaa tämän ajan. Ei näy kuva, jos se on tarkoitus näkyä. Ei näy kuvaa. Okei. Katsotaan, miten mä saan sen kuvan näkyviin. Nyt näkyy. Nyt näkyy. Tämä on niin kuin yksi näistä 3 jutusta, mitä tässä audiomuotin mukana tulee. Nämä audiomuotiohjelmat on kaikki sieltä ekasta linkistä saatavilla. Ne on ilmaisia. Ja tässä kerrotaan laitteen numero. Se on yksilökohtainen. Ja sitten kerrotaan, että siinä on audiomuoto-ohjelma ja versio 1,81. Patterit on 4 voltin kohdalla tällä hetkellä. Eli tämä on niin kuin yksi ohjelma. Koitan saada sitten seuraava. Katsotaan, miten mä saan sen. Tässä on näitä niin monta asiaa menee yhdellä kertaa. Mä suljen ton ja haen sieltä uuden ohjelman. Koska tämä ohjelma on sitten vähän niin kuin tärkeämpi. Katsotaanpas. Ja se pitäisi näkyä mun pöydälläni. Nyt menee pöytä ihan sekaisin. Siitä näitä isoja tiedostoja ympäri. No niin, koittaa sitten jatkaa sitä sharingia. Ei näy vielä mitään. Joo, mulla katkesi tämä Zoomin näyttö kokonaan. Eli mä aloitan uudelleen. Mä katkaisin tämän Zoomin tästä nyt ekaksi. Mitä olisikaan etäkokous ilman teknisiä ongelmia? Joo. No niin. Jes, näkyy. Nyt on tässä on tämmöinen tärkeä. Katsotaan, multa se hävisi taas. Eikö se näkyy tuolla alareunassa? No niin. Näkyykö tämä faili? Kyllä näkyy. Tämä configuration application. Tässä on toi sama. Tässä on nyt kelloaika näkyy jo valmiina UTC:llä. Mä käytän aina UTC:tä näissä kaikissa ajoissa. Valokuvaamisessa ja kaikessa se on hyvä aikasysteemi, kun se on vakio. Ja matkustaa mihin tahansa maailmalle, niin sama UTC. Ja tämä kertoo, että tässä on softaversio 1.81 ja tämä muuttuu aika kovaa vauhtia. Se on nyt tällä hetkellä 1.93. Tämä ei ole ihan päivitetty tässä.
Eli patteri on 4 volttia. Ja sitten laitetaan nämä asetukset kohdalle. Eli lepakko äänet. Jos sä haluat 96 kHz, niin sä laitat tähän. Jos sä haluat 125 kHz, mikä periaatteessa just riittää siipoihin, niin sä laitat 250 kHz. Mä yleensä käytän 384, että siinä on vähän niin kuin varaa, että joku siipaaminen vähän korkeammalla äänellä. Ja sitten tämä vahvistus, matala tai melko matala. Tämä oli alussa aina matala, mutta nyt on laitteet niin kuin softat parantunut päivitysten myöten, niin mä käytän tätä toisiksi salinta. Ja sitten nämä ajat määritellään kahden mukaan. Yksi on pieni tauko äänitysten välissä. Tämä on sen takia, että se ehtii lukemaan edellisen äänitteen. Ja katsotaan, tämä luku on mulla 595, eli käytännössä 10 minuuttia äänityksen. Joissakin softissa, joka käsittelee ääniä, on erilaisia rajoituksia, että ne ei pysty käsittelemään yli 3 minuutin äänitteitä, niin se asettaa sitten omat rajat. Mutta mä koitan tehdä itse ohjelmaa, joka käsittelee pitkiä äänitteitä, niin mulla on puoli tuntia raja. Mutta 10 minuuttia aika semmoinen sopiva. Ne äänet näkee hyvin Audacityssä. Ja tämä 10 minuuttia aika niin kuin rauhallinen. LED-valot saa olla mulla päällä. Ja sitten nämä ei haittaa mitään, vaikka ne on täällä. Ja sitten kun mä olen valinnut nämä asiat ja klikkaan tumman sinistä alareunaa. Kato, tässä jo valittikin, että aikoja ei ole valittu. No niin, valitaan ajat seuraavaksi. Eli aika tulee täältä. Koska aurinko laskee tänään. Joskus 10 maissa. Se yleensä pitäisi tarkistaa. Jos on 10 maissa, niin se olisi niin kuin 17, 20 miinus 3, sanotaan 17.30 ja sitten aamu. Aurinko nousee joskus 5, niin se olisi 2 uuteen. Eli tässä on nämä ajat, milloin se äänitteessä tällä. Ja tämänhetkinen aika on tämä ei kun vihreä palkki. Ja nämä on ne äänitykset ja se hajottaa ne laskennallisesti tuosta vuorokauden paikkeelta. Noin, näet on niin kuin, tämä on helppo tehdä. Tästä voi myös tyhjentää näitä tai lisätä muitakin jännitteitä. Samoilla oletuksilla kuin tuossa äsken, että voi aamulla myös kuunnella korkeaäänisiä ääniä, jos haluaa, jos on jotain hiiriä. Mutta semmoinen yleinen luontoäänitys ei onnistu lepakkoäänityksellä oikein kauhean hyvin. Kyllä se niin kuin käytännössä onnistuu, mutta se on vaikea analysoida. Sitten mieluummin toinen laite, mihin laittaa sitten 48 kHz sinne asetuksiin. Siis yleiseen luontoäänitykseen, niin klikkaa toi 418 päälle. Lepakot on sitten täällä oikeassa päässä. Noin. Sitten on filtteröinti. Filtteröinti on muinaisjäänne. Se on siltä ajalta, kun kortit oli kalliita ja tietokoneet hitaita. Ja nyt sille filtteröinnille ei ole niin kuin mun mielestä mitään käyttöä.
Mä oon kokeillut sitä, mutta mä en käytä kumpaakaan. Siitä löytyy kirjoitus. Mä kohta näytän sen. Se voi perustua äänen voimakkuuteen tai sitten äänen taajuuteen. Siinä on 3 eri vaihtoehtoa, mutta mä en käytä filtteröintiä itse ollenkaan. Tässä kanssa näkyy täällä alareunassa, että joka vuorokausi syntyisi 51 failia ja menee puoli gigaa ja 23 gigaa mahtuisi. Eli tämä tulisi riittää 3 viikkoa tässä kohtaa. Ja sitten Advanced. Tämä on käytännön juttu. Laita päivää hakemisto kaikille Huawei-faileille. Eli se kirjoittaa ne omaa hakemistoa aina kaikki vuorokauden failit, ei yön failit, vaan vuorokauden failit. Eli se menee keskeltä yötä. Siirtyy seuraavaan päivään. Yleensä toi on niin kuin sähkövirta. Sähkövirran aiheuttama juttu on hyvä jättää pois. Ja jos sä klikkaat ton, niin se ottaa sen mukaan, jos on lähellä. Siinä voi laittaa Energy Saver Mode, mutta tähän ei rastia, koska tämä immentää ääniä aika paljon. Mulla ei ole laitteessa mukana mitään kepsiä. Eli ei mitään rasteja tonne. Että nämä 2 rastia on niin kuin hyviä ja hyödyllisiä. Noin, siinä on niin kuin kaikki asetukset, mitä mä käytän äänitteistä. Mulla kestää suunnilleen 5 minuuttia, kun mä teen tämän ja tarkistan. Ja sitten tuolta alhaalta taas ladataan informaatio sisälle ja se latausaika se on vaaleanvihreä ja nyt se on niin kuin ladattu tänne audiomuotiin. Tämä nyt sattuu olemaan numero merkintä 118, eli tämä voi nyt ottaa tänne johdon irti ja sitten voi tehdä tämän tärkeän pikkutempun. Eli mä klikkaan tässä päälle defaultin. Huomaatte, että siinä syttyy äänitysvalo. Katsotaan nyt, kun mä saatan. Noin, nyt se äänittää. Ja se äänittää noilla asetuksilla. Mutta se ei äänitä kauan. Tai se äänittää niin kauan, kun mä kytken sen pois. Vaikka tuohon customiin, mutta tämä on hyvä hetki kertoa, mihin tämä laite menee. Että tämä menee kaatinassa mun pihalleni. Ja siinä on niin kuin lepakkoasetukset. Päivämäärä on 8. toukokuuta ja kelloaika suunnilleen 18.28. Noin. Ja nyt jos vedetään kytkin kastomasen tuon. Valo sammuu, mutta sitten sille on väliä. Siellä vilkkuu nyt vihreä valo. Näette tuossa pikkukuvassa. Sinne vilkkuu vihreä valo, se on valmis menemään. Jos sinne vilkkuisi vihreä ja punainen, niin se tarkoittaisi, että kortti on huonosti tai joku muu ongelma. Katsotaan, vedetään sitä kortti vähän ulos. Tunnistaako se nyt? Eikö se nytkin toimii? Mutta siinä jos mä laittaisin tämän takaisin tuohon defaulttiin, niin nyt se vilkuttaa vihreätä ja punaista ja se tarkoittaa ongelmaa. Eli jos mä nyt painan kortin sisälle, nyt se jatkaa äänittämistä. Se on niin pieni juttu. Tämä kortti voi tulla ulos esimerkiksi, jos olet laittanut sen huonosti taskuun, niin se voi ponnahtaa ja se on ikävä juttu, jos äänitystä ei tulekaan mitään.
tulee takaisin ja sitten toteaa, että yhtään lepakkoääntä eikä mitään muutakaan ääntä. Noin se kännykkä sitten valittaa tuossa vieressä. Noin. Sitten katsotaan, jos mä saisin tähän vielä yhden jutun auki, joka olisi oikeastaan pitänyt tehdä ennen tätä, mutta mä teen sen tälle laitteelle. Katsotaan, jos mä pääsen. Niin mun täytyy taas katkaista tämä. Katkaisen yhteyden ja sitten softa sieltä. Ja sieltä AudioMotion kolmas ohjelma, joka helpottaa elämää aika paljon. Noin. Se on sitten no niin taas niin kuin yhteys katkesi kokonaan. Mä näen kyllä tässä, mutta Aika erikoista, että joo, siis, katkeilee tuolla tavoin. joo. Ja Harry tipahti linjoilta ja toivottavasti hän tulee takaisin, niin saadaan sitten päästään jatkamaan tällä. Ehkä tähän väliin voisi vähän höpötellä tuosta kevään havainnoista. Meikäläisellä ensimmäinen lepakkohavainto oli tuossa viime kuun viimeinen päivä Pohjanmaalla. Ei tietysti ollut lepakkodetektoria mukana, mutta epäilisin kyllä niin kuin käytöksen perusteella oleva pohjanlepakko. Oli ihan muissa hommissa silloin Metson soidinpaikkoja etsimässä. Mutta ihan kiva, että oli semmoinen sopiva lämmin yö, eikä tuullut ollenkaan. Niin, ja kyllä huomasi, että hyönteisiä oli liikkeellä, niin ei ollut oikeastaan mikään suurikaan ihme, että lepakoita tuli näkyviin. Samana yönä kuulin myös viitasammakoiden laulua. Niin. Minä näin ensimmäisen lepakon vappupäivän aamuna noin kello 4. Meillä oli Kylyn linturalli niin siinä yhteydessä. Sekin oli todennäköisesti pohjalla. Kyllä. Joo, Harry tuli takaisin, niin laitoin hänelle nyt tämän ruudunjako-oikeuden taas. Mutta kiva havainto, Joni. Saiko siitä linturallissa pistettä? Ikävä kyllä ei. No niin, tämä flashi. Ralli muutenkin, niin ei ollut sikäli merkitystä. Joo. Tämä on se kolmas ohjelma, no niin, joka on tärkeä. Eli tämä on softan päivitys. Ja se on syytä tehdä kaikille laitteille alkukeväästä ja kesällä toisen kerran. Tässähän nähtiin, että minulla oli softa nimeltä 181 ja nyt ollaan menossa 193. Se on siis aika haipakkaa vauhtia ne päivittää.
ekaksi downloadan tämän. Ja kun se on laudattu ja sitten laitetaan vaan koneeseen. No, nyt se ei näytä sekään toimivan. Mutta se täytyisi downloadata kaikki yli ja sitten Flash Audio muoto. Tämä Flash toimii uusilla laitteilla, mutta se ei toimi ihan ensimmäisenä. Ja jos oli käyttäjärjestelmä 1.04, niin niissä ei ollut tätä ominaisuutta. Mutta silloin kun tämä toimii, niin se ei tosiaan kestää montaa sekuntia. Ja se laitteet on niin paljon parantunut, että ne kannattaa tehdä, nämä flashaamiset. Noin. Ja sitten mennä sitten noin. Katsotaan, jos mä saan nytten. Näkyy. Hyvä. Noin, eli päivitä asennusohjelma ja 2. Se on softa. Ja sitten nämä muut käytiin läpi tässä. Ja seuraavaksi tämä, mikä on askarruttanut aika monia ihmisiä, on tämä, ei valon vilkkuminen, vaan tämä filtteröinti ja triggeröinti. Siinä on kaksi juttua. Yksi on se, että kun laite seuraa sitä ääntä, mikä siellä on, kun siellä tulee tarpeeksi voimakas pulssi, niin se aloittaa äänittämisen. Ja se jatkuu sitten tietyn ajan. Se aika on määrättävissä tuolla esimerkiksi 30 sekuntia maksimi, mutta myös lyhyemmät ajat niin kuin mahdollisia. Jos sitä käyttää, niin mä suosittelen käyttää sitä maksimiaikaa 30 sekuntia, koska jotkut lepakat pitää ääniä sen verran harvoa, että ne kuuluu 30 sekunnin välein. Jos siinä kuuluu yksi ääni tai kaksi ääntä niin kuin 25 sekuntin väliä, niin sitten se jatkaa niin kuin seuraavasta äänestä taas 30 sekuntia. Tällä tavalla saataisiin niin kuin tarkat ajat niille äänille. Jos siinä on vain puoli sekuntia tai 1 sekunti laitettu ajaksi, niin siinä menee kyllä niin kuin aika lailla sekaisin ne arviot, mikä on niin kuin pulssien väliaika esimerkiksi. Ja sitten heikot äänet kuuluu huonommin, koska siis silloin kun lepakko tulee kohti, niin heikot äänet ne kuuluu huonommin, koska ne on semmoisen filtteröinnin alapuolella. Tämä filtteröinti on aika voimakas. Siis filtteröinti tapahtuu niin kuin taajuudessa, triggeröinti tapahtuu ainoastaan siinä intensiteetissä. Ja tämä filtteröintikäyrät näkyy tässä oikealla. Ne on aika voimakkaita. Lepakoilla on ehdotettu tämmöistä käyrää, jossa se on 20% 20 kHz kohdalla ja sitten se nousee 90 kHz. Eli siinä se Suomessa pohjan lepakko olisi aika paljon himmempi kuin mitä se muut olisi. Ja ennen kaikkea ne piippojen sosiaaliset äänet painoisi aika alas. Eli jos on tietokoneessa riittävästi ötyä, niin mä suosin, että ei filtteröintiä eikä aikaleikkaamista. Siinä säästää, jos niitä käyttää, niin siinä säästää dataa, mutta se data on vääristynyttä ja siitä on vaikea saada kunnon tuloksia ulos. No, jos joku haluaa tämän paperin, se on mulla tuolla koneessa,
niin mä voin laittaa sähköpostilla. Niin saa itse pähkäillä. Saa itse pähkäillä, mitä se toisi niin eduksi. Tässä on kanssa asetettu, kerrottu, millä tavalla se filtteröinti tapahtuu. Niitä on 3 erilaista filtteriä. Ja mä näytän tuossa kohta esimerkkejä semmoista äänistä, mitä mun mielestä on vaikea äänittää tämmöisellä etukäteen asetetulla filterillä. Se on vähän niin kuin ajassa mennään taaksepäin niin kuin heterodynen aikaan, jolloin se keskitaajuus piti valita. Tämä filterointi valitsee keskitaajuuden. Noin, sitten käytännön esimerkki. Mitä mä teen, kun mulla on audiomuoto vieressä ja mun tarvitsee laittaa se kuntoon. Ekaksi oli se softa. Siis nyt laitteessa on softa ja kortti. Ja se vilkuttaa kevyesti vihreää valoa. Ja sitten mä oon käynyt kaupasta keväällä hakemassa pakastepusseja. Niitä saa keväällä niitä halpoja pakastepusseja. Marjojen pakastamisaikaan on paljon paksumpia. Tämä on oikeasti varmaan semmoinen 20 mikrometriä paksu. Siinä saa olla vähän varovainen siinä, että pussiin ei tule reikiä. Siihen ei saada tulla niin kuin yhtä reikää. Ja sen reiättömyyden voi varmistaa sillä, että puhaltaa vähän sisällä ja näkee, että ilma pysyy sisällä, mutta ei kannata liikaa, ettei se repeä se pussi. Noin, siinä on audiomuoto meidän ulkokeittiöpöydällä. Ja mä katson, onko tässä video näkyvissä on. Tässä on pari kikkaa, mitä mä teen. Ja ne syyt on sitten seuraavissa kohdissa. Eli mä haluan saada tämän täysin veden pitäväksi. Ja se on onnistunut viime vuosina hyvin. Alussa 20% laitteista meni rikki lähinnä kosteuden takia. Mutta nyt ei ole enää mennyt. Toivottavasti ulkonakin pyörivä laite on niin kuin kunnossa. Eli laitetaan tämä nyt niin kuin pakettiin sillä tavalla, kun mä laitan. Eli katsokaa, mikki on tuossa niin kuin alhaalla vasemmalla. Ja videossa on vähän taustaääntä. Mikki tulee tuonne kulmaan. Ja koitetaan varmistaa, että sinne sisälle ei jää liikaa ilmaa. Se taitellaan ekaksi poikittain. Ja sitten pitkittäin lähdetään vääntää tuollaista lenkkiä. Otetaan litran pakastepussi. Se lenkki saa mennä aika tiukkaan. Tuossa on se hyvä näissä uusissa laitteissa, että nämä kulmat on pyöristetty audiomuotoon. Nyt mä teen 2 solmua. Ekaksi yhden tuohon tyvelle. Aika lähelle tätä laitetta. No, siinä voi näyttää vähän, että mun sormet menee sinne solmuun. Sieltä tulee. Täytyy varoa, ettei niin kuin kynällä esimerkiksi sörkisi sitä, että siinä tulisi reikää. Tämä on tämmöistä itse asiassa oikeastaan aika rauhallista hommaa tässä. Ja sitten toinen solmu varmuuden vuoksi, että vettä ei tule läpi eikä kosteuttaa. No ja sieltä tuli se loppupää tuollainen nätisti. 2 solmua.
No ja sitten viedään, mulla on tuommoinen kasvikeppi, puutarhakeppi, ja mä vien ne sinne. Näitä saa vähän hakea näitä keppejä. Tämmöisen löytyi viime vuonna. Oli aika hyvä malli. Edellisessä vuonna niissä oli sellainen pieni lenkki sivussa. Ei sekään ole mikään huono, mutta tämä on niin kuin selvästi parempi tyyppi. Tämä on, mitä se on 1,20 m korkea. Tästä on kanssa löydettävissä matalampia versioita, semmoisia 50-senttisiä. Että niillä voi vähän paremmin piilottaa metsään. Noin, ja tämä asettaa sille, että ne solmut laittaa eri puolille keppiä. Ja siinä on se solmuton vaihe tuossa keskellä. Eli se on se alue, mikä niin kuin periaatteessa kastuu. Tuo nippuside tulee tuohon sillä tavalla, että no solmut jää just ulkopuolelle. Vähän siinä velipoika auttaa. No ja sitten jatkuu seuraavassa. Se oli vaikea videoida, kun piti auttaa siinä. Noin se tulee siis tuolla tavalla. Tuossa. Ja nyt tulee aika niin kuin nätissä siinä, että se ei taivuta rikki pussia. Tämä solmutyyppi on aika hyvä, koska tämä sama systeemi sopii myös lyhyille oksille. Jos sulla tulee oksa vasemmalta tai oikealta puolelta ja sä vedät tämmöisen samanlaisen systeemin, niin se voi roikkua siinä oksassa aika nätisti. Ja siinä on audiomuosti sitten valmiina. Valmiina niin kuin äänittämään. Eikä siinä ole yhtään reikiä, vaikka se näytti vähän, että siinä oli yksi, mutta ei ollut reikä. Se on ikävä, jos on iso reikä ja tulen sitten 2 viikon päästä ja siellä on 2 senttiä vettä alla. Mutta elämä on opettanut, että jos sulla on yksikin pieni reikä missä tahansa tässä pussissa, niin vesi pääsee aina sisälle. Erityisesti syksyllä, kun sataa. Noin. Ja sitten illalla, kun on hermostunut, että menikö kaikki oikein, niin katsotaan tuossa vasemmalla. On näyttö. Valon vilkkuminen 48 kHz taajuudella. Tai sillä taajuudella, millä se on äänitetty. Noin, tämä on 48 kHz. Se pystyy laskemaan 1, 2, 3, 4, 5. Mutta jos sulla on lepakkoääntys, tässä on 192 kHz tässä oikealla. Niin ei siinä ehdi oikein luettelemaan niitä numeroita välistä. Ja jos se on vielä korkeampi, 250 tai 368 kHz, niin se valo on melkein niin kuin yhtä mittainen. Mä oon niin kuin ihan iloinen, että nämä tuli niin kuin videollekin. Ja tällä, jos mä näen vaikka makuuhuoneen ikkunasta, että sieltä tulee tämmöinen jatkuva pulssi, niin se äänittää silloin. Ja se äänittää kunnolla, koska jos siinä tulee ongelma kortin kanssa tai joku muu, niin se loppuu tämä ja se alkaa vilkuttaa sitä vihreätä ja punaista valoa. Niin kauan kun se sykkii tällainen niin kuin nopeasti, niin hyvä. Jos mulla on vaikka 10 laitetta maastossa ja mä katson jostain 50 metrin päästä kiikarilla, niin mä näen, että toimiks ne kunnolla. Ei tarvitse mennä sinne paikan päälle heti katsoa, että ihan siihen viereen, että vilkkuuks pelkästään punainen.
ja riittävän nopeasti, kun ne näkee kyllä jonkun verran kauempaa. Tietysti jos se laite on kunnolla piilossa, niin se on vähän eri juttu. Joissakin tapauksissa niin mä oon laittanut päälle semmoisen verkkokankaan silloin, kun on tarvinnut vähän piilottaa näitä laitteita, mutta yleensä en ole tarvinnut. Se riippuu vähän maanomistajasta tai paikasta. Noin. Ja sitten kun on äänitetty, sitten me saadaan Audiocitylle tulkittua näitä ääniä. Ja tässä on nyt yksi tämmöinen satunnainen ääni, jonka mä tulkitsin metsähiireksi, kun mä näin sen metsähiiren. Se muistuttaa jonkun verran lepakon ääniä, paitsi että se on vähän pidempi. Ei nyt kauhean paljon, mutta 100 millisekuntia, se on vähän pitkä lepakoksi. Mutta mielenkiintoisia kuvioita. Sitten kaksi suomalaista lepakkoa, yksi suomalainen lepakkoääni. Kimo Lepakko siinä yläpuolella. Tämä oli Turun Maaren altaalla. Näissä vanhoissa laitteissa failin nimi näkyy tuolla vasemmassa yläkulmassa. 5 BBC A90. Se on Unix-ajassa laskettu heksanumeroina. Mutta sen saa kyllä niin kuin aika helposti muunnettua normaalia aikaan. Mutta siinä on Kimon lepakko ja tuon pystyviivan vasemmalla puolella niin kuin näitä soidinääniä ja oikealla puolella enemmän näitä normaaleja kaikuluotauksia. Alemmassa kuvassa vaivaislepakko, jota ei ole Suomessa tavattu. Ja tässä näyttää aika kivasti, miten nuo sosiaaliset äänet, tavallaan ne laulua vastaavat, on tuossa välissä. Ne on puolen sekunnin välein suunnilleen. Niitä voi jatkoa koko yön. Ja nyt on niin kuin, jotta me löytäisiin vaivaislepakko, niin ei kannata kuunnella pelkkää 50 kHz, vaan koko tämä spektri, että me saataisiin 20 kHz kanssa. Se on niin kuin yksi esimerkki siitä, että minkä takia tämä spektri on parempi. Tässä kanssa, jos haluaa leikata jotain pois, niin tuo matala taajuuden mörinä voi koittaa leikata. Se voi olla kaukainen liikenne tai se voi olla kaukainen tehdas. Mutta joskus ne on vaikeita sanoa, että mitkä nuo mörinän äänet ovat. Noin. Ja sitten katsotaan, saanko mä täältä näitä ääniä ulos, mutta ne ei tällä hetkellä vielä varmaan näy siinä. Koitan saada ne. Ai, nyt mä keksin.
Täällä voi kanssa valita New Share, joka on niin kuin hyvä. Eli näkyykö kuva Näkyy. siellä? Lukee Greta Kerttu tuolla vasemmalla. Tämä on niin kuin audiomuotin kuva. No niin, näkyisin siinä niin kuin 0-5 minuuttia. Joo, kyllä näkyy. Hyvä. Tämä on tyttäreni Kerttu. Vei audiomuotin mukanaan Gretalle, kun kysyin, että viittikö se vähän äänittää siellä lepakoita. Ohje oli, että laita laite hotellihuoneen ikkunalle ja äänitä. Se on viritetty sillä, että se alkaa, kun aurinko laski Kreetalla ekana päivänä. Se oli kohtalaisen helppo ja kertoi, että mikä siinä. Siellä oli 2 häiriötekijää. Yksi oli joku ilmastointilaite siinä vieressä. Näkyy tässä oikealla tämä vyö. Ja sitten oli joku eläin, joka näkyy tässä näin muutamina raitoina. Näyttää niin kuin täältä. Näkyy 2 eläintä ja sitten niiden harmoniset ja seuraavatkin harmoniset. Vanhoissa laitteissa niin 3. harmoninen oli kaikkein voimakkain niin kuin yläharmonista tämä täällä, mutta näissä uusissa laitteissa ne on vähän hiljentynyt. Ja tämä laite on niin kuin vähän siitä välistä. Täällä on myös tämmöinen 50 kHz pulssi, joka oli aika epämiellyttävä, mutta sekin on nyt hävinnyt niissä uusissa laitteissa. Huomatte, että ne on aika pitkiä aikoja. Tämä eläin, mitä se pitää näitä pulsseja, melkein 1 sekunnin. Tuolla näkyy 2,31 ja 2,32. Siihen menee suunnilleen 1 pulssi. Tämä ei ole lepakko, vaan arvelen, että tämä on rotta. Siellä on 2 rottaa, jotka äänteli jollain tavalla kisaili tai muuten piti hauskaa. Eli näitä sattuu kanssa siihen ja tässä niin kuin on niin kuin ongelma, jos koittaa äänittää tätä jollakin vaikka intensiteetti rajalla, niin silloin ne rota-äänet tulee kaikki, mutta lepakoäänet, joita ei tässä ole kauheasti, niin ne häviää ihan täysin. Eli siinä on 1. Ja sitten katsotaan, löydämme tästä sitten niin suoran toisen. Tuliko tämä näkyviin? Ei vielä, näkyy lataava. M500 GA. Näitä on kohtalaisen isoja faileja. Tämä on 15 sekunnin äänitys. Tuliko jo? Ei vielä. Tökkiiköhän joku juttu, kun luulisi ladanne. Joo. Varmaan saatte tehdä jokaiselle, että uusi share.
Näkyykö se sinun omalla koneella? No niin, nyt te tuli. Hyvä. Tämä on Gambiasta. Tämä on otettu Petersonin laitteella, mutta esittääkseni aika hyvä tausta. Se oli siellä Afrikassa aika hiljainen paikka. Siellä ei ole meteliä. Mä otin kuitenkin noin kaikki matalimet taajuudet, leikkasin pois tästä. Mutta siellä näette kanssa, että siellä on korkeita ääniä. Täällä on yli 70 kHz ääntä. Semmoisia hauskoja mallisia lepakon ääniä. Ja sitten kun mennään eteenpäin, niin sitten tulee tuommoisia 20 kHz luokkaa olevia ääniä. Näitä on niinku noilla filtreillä vaikea saada molemmat niinku talteen. Et siinä täytyy valita niinku jompaa kumpaa, joko alle 50 kHz tai sen yli. Vaikka ne on aika leveitä ne filtterit, mutta esimerkki, jos mä en uskaltaisi käyttää filtreitä just tämän takia. Noin. Ja sitten koitan ottaa vielä yhden esimerkin. Ja tässä tuntuu taas kestävä. Joo, mä teen uuden serin tähän. Joo. Joka kerta tehdään uusi seri. No, nyt tuli vähän nopeammin. Joo. Tämä on Arnin, mun poikani tekemä äänite 4. päivä huhtikuuta. Hän meni tulevan vaimonsa kanssa Italiaan ja sanoi, että viittisikö äänittää siellä vaikka vähän lepakoita, jos ne lentää yli. Arni otti mukaan laitteen ja laittoi kukkapurkkiin sen. Ei ole niin kuin ihan optimaalinen paikka, kun lehti oli vähän edessä, mutta sieltä se kuuli. Tässä näkee ensinnäkin liikenne on täällä alhaalla. Se on aika siisti. Siinä ei ole niin kuin mitään kauhean isoja ongelmia. Se ei niin kuin varsinaisesti häiritse. Tuossa menee pulssi tai kohina 20 kHz. Siinä kanssa näkyy vähän kohinaa. Siinä on autojarrut. Näkyy 15 kHz. Se jo voisi häiritä lepakkojen etsiä siinä. Mutta tuossa heti, tämä oli kyllä edellytyksellä laitoin minuutin äänityksen näihin, niin niitä oli 3000 läpi. 3000 tuli, niin mä en ole ehtinyt käydä niitä edes läpi. Mutta siellä kuitenkin oli kohtalaisen siisti, noin 30 kHz kohdalla oleva piippa, joka saattaisi olla kuulin piippa. Tässäkään ei niin kuin, kun matalat taajuudet leikkaa pois, niin se olisi niin kuin ihan hyvä. Että tämmöinen. Noin. Joo, mielenkiintoisia käppyröitä. Sulla on vielä yksi dia siellä PowerPointissa. Mikähän mulla oli vielä? Joo, näkyy jotakin tekstiä siinä diassa 12. Joo.
12 oli vain pari esimerkkiä Audacitystä, Creta, Gambia ja Italia. Joo, all right. Että tämä on niin kuin lasten hyväksi käytty, että laita audiomuos mukaan. Ja se on oikealla tavalla pakattu, niin ja jopa innossa, että joo, laita vaan, että se on niin helppoa. Joo. Että tämmöinen, mutta se kannattaa muistaa, että laittaa se 10 minuuttia. Joo. Se 1 minuutti oli vähän Niin. liian lyhyitä pätkiä. Joo, tässä tapauksessa lapsityövoiman käyttö on sallittu. Joo, paitsi että Arni on kyllä aikuinen tällä hetkellä. Joo. No, kiitoksia paljon nyt tästä esityksestä. Otetaan vastaan vaikeita kysymyksiä tai helppoja. Joo, mulla tulee nyt ekaksi mieleen tässä pari vuotta sitten, kun tein tuolla Porissa, mulla oli näitä laitteita tuolla Kokemäenjoen suistossa, ja ne oli sitten näitä natura-alueita, eli Metsähallituksen hallinnoimia paikkoja, niin siellä sitten mulle terotettiin, että niinku, ei missään nimessä saa sitten kuulua ihmisten ääniä, että vaikka ne paikat oli kyllä semmoisia, että siellä ei todennäköisesti koko kesäaikana liiku kukaan muu kuin minä. Joo. Ja kyllähän ihmisen ääni, jos ne kuulee, niin ne voi editoida pois. Kyllä. Niin kuin jos toi suodattin, mitä mä oon käyttänyt, että 0-5 kHz voi suoraan kaikki pois. Joo. Jos mä näen, että lepakot ei mene niin alas, aika harvoin menee. Joo, Jarmolla on siellä käsi pystyssä. Ole hyvä vaan. Joo, Yliluoma Jarmo Iisalmesta. Semmoista kysyä, että onko kokemusta niistä Audiomotin koteloista? Huonoja tai hyviä kokemuksia? En ole käyttänyt, koska ne on niin kalliita. Se vedenalainen on ihan mielenkiintoinen, mutta siinä ainakin kuvissa en tiedä, miten syvälle se kestää veden laittamista. Mä oon itse käyttänyt muita niin kuin vesimikrofoneja, mutta en ole niin kuin audiomuotia käyttänyt siihen. Enkä sitä laitetta, mitä mainostettiin silloin audiomuotia alkuaikoina, kun se ei ollut silloin ainakaan kauhean luotettava. Että se falskasi niin kuin vettä. Joo, Mutta olisi ihan mielenkiintoista kuulla kyllä suomalaisten kokemuksia niistä. mä oon myös kuullut siitä tämmöistä, en nyt muista kenen sanomana, mutta että se mikrofonin kohdalla oleva reikä on justiin semmoinen, mihin joku lintu haluaa työntää nokkansa, että se sitten saattaa sitä kotelon sisällä olevaa laitetta vahingoittaa. Ei ole kyllä itsellä kokemusta niin näiden koteloiden käytöstä, että ensimmäisenä kesänä, kun näitä laitteita käytin, mulla oli minigrip-pussissa, mutta niihin meni sitten helposti vettä, mutta sitten olen käyttänyt myöhemmin justiin tätä pakastepussipakkausta. Joo. Aika pieni se nokka on, jos se menee tuohon mikrofoniin. Niin nythän näihin laitteisiin voi nyt kytkeä GPS:n ja ulkoisen mikrofonin. Kuuluu. Että ne on niin kuin tullut mahdolliseksi. Mutta mä en ole koittanut laittaa kumpaakaan. Löytyy sieltä Audiomosin omilta sivuilta vähän kertomusta, että miten se tehdään. Kyllä. No, tosiaan ei ole kokemusta näistä koteloista, että minuakin on se hinta siinä vähän pelottanut. Että ehkä sitten, jos seuraavan kerran tilaan näitä laitteita, niin sitten otan
yhden kotelon testiin. Joo, nyt No niin, meillä Iisalmessa on ostettu näitä koteloita nyt Luontomuseolle ja me kokeillaan niitä nyt tänä kesänä ja katsotaan sitten syksyllä, ehkä voidaan kertoa, onko niistä jotakin kerrottavaa. Joo, Kyllä. ihan kiva kuulla. Eli syksyn kerhoillassa sitten saadaan Kaitsulta tietoja, miten nämä kotelot ovat toimineet. Ja siellä varmaan kuulee paljon vedenalaisia hyönteisiä. Joo. Mielenkiintoinen. Mäkin olen niin hydrofoneja koittanut mökillä, joka on myös Savossa, Rautalammilla. Niin ei ole tarkoitus äänittää veden ala, vaan nimenomaan lepakoita sitten. Joo. Siellä kuuluu semmoisia moottoripyörän tapaisia ääniä. Tietysti näissä muovipussijutuissa on se, että joku pikkujyrsiä saattaa niin kuin syödä tiensä sinne pussiin. Niinkin on mulla käynyt. Se varmaan koteloa syö, vaikka no, en tiedä mihin ne pystyy. Niin toi kun on kepin päässä, niin se voi vähän hillitä siihen, että jos ne olisi niin kuin maassa tai ihan jonkun puunrungon vieressä. Joo, rasvaa vielä sen kepin, niin eivät sitten nouse myöskään. Joo. Joo. Olisi tässä vielä jollakin jotakin sanottavaa kautta kysyttävää. Tämä nyt meni kerroilta vähän yliajalle, mutta vähän sitten saatiin pidetty. Onko siellä Iisalmessa jo näkynyt lepakoita? Joo, mulla oli Jarmollakin oli tuossa kuun vaihteessa, niin olikohan toinen päivä yö tai ensimmäinen ja toinen päivä yli välissä, niin silloin oli ensimmäiset pohjanlepakot. Ja sitten yksi oli vähän korkeampi ääni sinne, jossakin jotain en ole kerinyt katsoa, että olisiko ollut jo siipa, mutta pohjanlepakoita ainakin täällä on nyt lennellyt. Täällähän järvet on jäässä ja mettässä vielä vähän lunta, että ei paljon, mutta kuitenkin aika arktiset olosuhteet. Ja nyt taas tuli tämmöinen kylmä jakso, jossa on yöpakkasia nyt tämän viikon ajan sitten, että ei lepakot todennäköisesti lennä. Ei ole nyt laitteitakaan kyllä maastossa, että odotetaan vähän lämpimämpää keliä. Jarmolla oli joku asia. Niin joo, ei ollut muuta silleen. Me ensin on samat asiat sanoa, mitä Kaisu sanoi, mutta yksi kysymys tuli vielä mieleen. Oletteko te käyttänyt, kännykällä voi jotenkin niin kuin ohjelmoida tuota audiomottia tai käynnistää sen? Oletteko te kokeillut sitä? Ei. En ole minäkään kokeillut. Petri tässä morjesta. Joo, se on erinomaisen näppärä konsti niin joko A liipasta suuria määriä laitteita yhtä aikaa, tai sitten niin että jos se menee vikatilaan, eli esimerkiksi putoo kädestä ja niin se rupeaa vilkuttamaan punaista ja vihreätä, niin silloin se tarkoittaa sitä, että siellä on käynyt virrattomana se laite, ja niin sillä kännykkäohjelmalla saadaan asetettua se kello uudelleen. Eli ei tarvitse purkaa pois paketista ja niin saada USB-kaapelia, että suosittelen kyllä kokeilemaan sitä. Se toimii nykyään aika hyvin. Se on ollut, aikaisemmat versiot oli erittäin epäluotettavia, mutta niin että sitä voi kokeilla ihan niin kuin työpöydälläkin sillä tavalla, että nykäisee hetkeksi yhden patterin pois tai pistää sen laitteen toimintakuntoon, siis nimenomaan siellä kuustomasennossa.
ja niin raottaa yhtä patteria niin, että se rupeaa vilkuttaa vikatilaa, ja niin sitten soittaa kännykkäohjelmalla sille se on semmoinen vähän jäätelöauton oloinen ääni, ja niin asentaa sen laitteen kellon uudelleen aikaan. Ja niin siihen harryn itse asiassa alkuperäiseen kysymykseen, että kun niin laitteen ohjelmointi ei häviä silloin, kun se käy virrattomana, eli se flashi pitää kyllä sen niin ohjelmansa, mutta että sillä kännykkäohjelmalla sä saisit sen viipastua aina kustomasennossa siihen, niin vaikka joudut vaihtamaan pariston, niin Joo. siinä olisi yksi helppo ratkaisu siihen puuhaan, että voihan toki sitä tinkeroida sitä niin käyttöjärjestelmää, mutta niin tuolla tavalla saa kyllä niin kuin sen tehtyä, että se säilyttää ne parametrit siellä, mitä sinne on säädetty, mutta kello menee sekaisin ja niin sitä kautta, kun se kello on sekaisin, niin se ei voi toimia. Että suosittelen lämpimästi sitä kännykkäsoftaa. Joo, se on hyvä juttu. Nimittäin aikaisemmissa versioissa, käyttöjärjestelmän versioissa kaikki nollantuu. Kyllä se itse asiassa on ollut siellä, niin kuin se kello on nimenomaan se herkkä paikka siinä, että kyllä ne flashipiirit, niin nuo rommit, niin ne kyllä pitää sen, mutta kun se kello oli poskellaan, niin kyllä mä sitä yritin opiskella, ja sitten mä ajattelin, että mä pistän konkan sinne vielä väliin, niin että siellä riittäisi hetkeksi aikaa sähköä, no hän ei käytä virtaa juuri ollenkaan. Mutta niin se oli sitten hieman vaarallista, että siinä tuli taas tappioita hieman. Mutta että se kännykkäsofta on niin kuin erinomaisen sukkela, ja sit jos on suurista määristä laitteita, esimerkiksi 50 laitetta, niin pistäpä ne kaikki päälle ja pussita saman illan aikana, niin siitä ei tule valmista, mutta nyt sä voit säilyä ne siellä pussissa, kunnes sä oot valmis viemään ne maastoon, niin sitten vaan soittaa niille sulosäveltä, niin sitten he aktivoituvat, ja ne väläyttää vielä sieltä vahvistuskoodin. Niin se on suurten massojen käsittelyssä helpottaa paljon. Joo, tämä patterioiden väliaikainen poistaminen se tuli pari vuotta sitten sisällä, kun ne kertoi, että nyt voi poistaa patterit eikä asetukset nollannut. Okei. Se oli mainittu. Okei, joo. Ja mä oon koittanutkin sitä, että patterit on tipahtanut, laittanut takaisin, niin se on niin kuin jatkanut. Mikä on niin kuin hyvä juttu. Alright, mulla ne aina, siis mulla niitä tipahtelee aina välillä, kun mulla on masennuskorkeudet tai sitten, että saa jonkun kolhun, ne on vaikka kuinka hyvin niin kun ne yrittäisi saada, niin ne käy jostain syystä virrattomana, kyllä ne silloin aina vikatilaan menee. Mutta mä en ole nyt vähän aikaan kokeillut, että siis ennen muinoin se todellakin tarkoitti sitä, että läppäri repussa, tai siis metsässä on läppäri repussa aina mukana ja sitten pussi auki ja uudelleen asetus, niin se pikkusen jurpaisi. Tai sitten jos se läppäri laiskuuttaa jätetty autoon tai jonnekin muualle, niin se on sitten jurpi vielä enemmän. Eeva tässä kommentoi, että tämä on ollut, kiitos Petrille, hyvä vinkki kyllä tämä toiminto, ja me ollaan kanssa nyt siinä vapaaehtoisseurannassa, kun vaikka ne olisi miten valmisteltu ne laitteet, niin aina se on jollakulla sitten sekaisin se laite, niin toi on ollut erinomaisen helppo ihmisille ohjeistaa. Ilmainen ohjelma, jonka saa kännykkää hetkessä ja sillä kerran kilauttaa, niin homma on kunnossa, että tämä on kyllä ihan loista toiminta. Mistä se löytyy? Se löytyy sovelluskaupasta. Mikähän sen koko sovelluksen nimi nyt on, AudioMod Chime tai joku sen tyyppinen, mutta se on kyllä ihan Joo, sehän olisi jo asetuksissa on niin kuin kysytty, että AudioMod Chime voiko sitä käyttää? Joo, meillä ei ollut muistaakseni alun perin sitä laitettu, mutta tämä neuvottiin sitten ihmisille, jotka kyseli, niin se oli paljon helpompi kaikille osapuolille kuin että hanki ensin se sellainen piuha, jota nykypuhelimissa ei enää ole, vaan se edellinen ja niin poispäin. Niin tämä oli kyllä hyvä vinkki Petriltä. Joo, ja antaa lapsillekin mukaan sitten. Patterit häviää tai täytyy patterit poistaa jossain tullissa. Joo, se tietysti hankaloittaa meininkiä tosi paljon. Mutta se löytyy esimerkiksi, mulla on itselläni iPhone, niin se löytyy tuolta App Storesta ja sitten vastaavasti Androidilla varmaan. Ja se on ihan AudioMod nimellä. Niin sieltä se löytyy. Ja mikäs se nyt, no. Se on apuapit. Se on pelkästään AudioMod nimellä. Niin sillä pitäisi löytyä. Okei, hyvä.
Se helpottaa lujasti elämää ja keventää muutenkin jo raskasta kantamustaakkaa ja sitä hajoavien laitteiden määrä. Joo. Joo, näkyy löytyvän ja lataasinpa saman tien sovelluskaupasta. Hyvä. Toki se ei nyt sitten pelasta sitä, jos siellä on asetukset on lähtökohtaisesti väärin. Että niin kuin esimerkiksi jos ei ole asetettu nauhoitusaikaa tai jotain muuta, eli siitä ei pääse mihinkään, että niiden kanssa pitää olla todella tarkkana, niin kuin Harri tuossa kertoikin aikaisemmin. Joo. Niiden kanssa ei voi tyriä. Joo. Sen verran vielä pitää kysyä tuosta, että asettaako se local timeen sen vai sitten siihen, oliko se nyt UTC vai mikä se nyt oli se? Joo. Niin kumpaan se asettaa se kännykkäohjelma? Se on hyvä kysymys, koska niin, mä käytän itse aina local timea, niin siis UTC plus jotain, niin siinä ohjelmointivaiheessa, ja kun mä tallennan sen aina ne mun eri, siis eli se oli siinä Audiomotin apuohjelmissa, niin sen voit seivata sen konfiguraation, mulla on niin kuin eri paikoille erilaisia konfiguraatioita, ja niin se toimii kyllä niin kuin, niin siis, eli mulla on siellä aina local time, on Ctrl-T, merkinnät läpi kanavapäämällä, niin se kyllä toimii. Mun mielestä sen pitäisi toimia kummalla tahansa, että se on sieltä ohjelmoinnista kiinni, eli se antaa sinne, siis toihan toimii UTC:llä, mutta että ne timestampit tulee sitten, se local time tarkoittaa sitten siihen vaan, että se laskee sulle valmiiksi sen +3 siihen, tai talvella +2, kun se nyt on. Niin se päivittää UTC, eli no siis tätä kautta itseäni johdatellen, niin uskoisin, että se tekee sen UTClle, mutta että jos laitteisto on ohjelmoitu UTClle ja siinä niin kuin Harri teki, niin että hän laskee itse päässänsä sen, että mikä se oikea aika on, niin taas se on UTC:ssä, että UTC on UTC, että UTC:tä päivitetään. Joo, hyvä. Joo, loistavaa, että tuli vähän keskusteluakin aiheesta. Joo, hyvä. Joo, voitaisiin tässä varmaan pikkuhiljaa lopetella, kun tämä on mennyt vähän yliajalle, niin vähänkään, mutta sitten seuraava kerhoilta on tuossa 5. päivä kesäkuuta. Se on keskiviikko myöskin, ja sama linkki tosiaan toimii kuin tähänkin kerhoiltaan myös silloin, ja silloin meikäläinen ajatteli höpistä vähän niin yleistä näistä lepakoista. En ole vielä aloittanut, mutta tarkoitus olisi nyt vielä polkasta sekin homma käyntiin. Mutta joo, eiköhän lopetella tämä kerhoilta tällä erää ja tallenne tulee sitten YouTubeen. Kiitoksia. Moi. Kiitokset. Kiitos. Moi. Joo, kiitos. Kivasti melkein 10 ihmistä. Joo.